kun sain tietää, että mä pääsin sisään, niin tuntui aika euforiselta. Se oli aika mahtava fiilis. Jotenkin kun Torkkeli oli ollut mun ykkösvalintana, niin olihan se helpotus, että jes, mä oonkin riittäväksi hyvä tänne. Lukiossa on ihanaa, koska on niin vapaata ja saa tehdä just niitä omia juttuja, varsinkin täällä meillä. Mä oon valinnut paljon erilaisia aineita ja kursseja. Mulla on musiikkia, liikuntaa, matikkaa, kuvista, näyttelemistä. Täällä on niin paljon erilaisia mahdollisuuksia. Mä oikeasti haluan tehdä täällä näitä kursseja ja päästä niistä läpi. Torkkelis käy, sanoisin, niin kuin aika vapaita ihmisiä, tosi persoonallisia. Vaikka ei tuntiskaan toista, niin silti voi nauraa ja jutella yhdessä. Torkkelissa on ehkä ensimmäistä kertaa ollut semmoinen olo, että tulee hyväksytyksi just sellaisena kuin on myös erilaisten ihmisten kanssa. Opettajat on myös tosi anteeksiantavaisia, jos sä vähän mokaat kerran, niin ei se mitään, sä voit yrittää uudelleen. Heti kun mä katsoin, kuinka paljon erilaisia taidekursseja täällä on, siitä tuli mulle semmoinen unelma. Tää on paikka, missä oikeasti saa päästä irti kaikista peloista. Mä oon kiitollinen siitä, että mua tuetaan ja mä saan olla täällä oma itteni. Joka aamu mä odotan innolla sitä, että mä pääsen meneen kouluun ja pitää hauskaa oppia jotain uutta. Musta tuntuu, että tää on mun elämäni parasta aikaa.